Katsotaan. Eli moi. Mä oon Oskari Omenainen ja en saa puhua suomea nykyään. Moi, olen Oskari Omenainen Official. Ja tää on ensimmäinen podcast juttu. Ja nyt kun mulla hajosi se vanha puhelin, ostin tällaisen iPhone 11. Ja tällaiset auki kaiken maailman Applen jutut ja kaikki. Tällä ei sano Apple-tarraa. Harmistelen sitä piiristä kyllä, että minä en saanut Apple-tarraa, mutta tältä tuli Apple-tarraa. Olen tyytyväinen. Ja aloitin 2018 vuonna marraskuussa sen aloitin tämän kanavan. Ja tämä on ensimmäinen kerta, kun aloitan ihan täysin boostilla. Ja tässä täällä jo kaikki. Voi ei. No harmi, mutta mä keräilen aitoja Apple tällaisia kotaloita. Mä oon kahdet Applen omat kotelot. Näin. Tykkään keräillä ja iPhone 11 on ihan toiminut hyvin. Ja sillä mä ajattelin kuvata sitten ihan täys kaikki ulkomaanreissut. Ja nyt olen kesäkuussa menossa viikoksi Kreikkaan. Kreikan saarelle. Ja siellä mä ajattelin ihan täysin sitten lähteä kuvaamaan kaikki. Kaikki pitäisi kuvata sieltä. Se kokonaisuus. Pitäisiköhän kuvata kaikki valmiiksi. Ihan huvikseen. En tiedä, mutta ajattelin vaan. Podcast varmaan perustuu näihin höpöttelyjuttuihin, en tiedä mitä. Tämä perustuu nyt siihen, että tämä on ensimmäinen podcast, minkä mä tein nyt. Ja tällä mä sitten kuvaan kaikki reissujutut, kaikki, joka ikisen. Mitäs nyt irtoakaan? Toivottavasti nyt lähtee ihan täysin kaikki jutut käyntiin, mutta kun kuvaan tätä kello varmaan apot kohta 12. Ja tämä valoistus ei ole kyllä varmaan parasta, mutta ja mitä vielä piti sanoa? Jos et ole tilannut kanavaa, niin ihmettelemään, koska täällä lukee vieläkin se, että suurin osa ei ole tilannut kanavaa. Niin vaan harmittaa se, että et ole tilannut mun kanavaa, mutta katsotte videota. Miksi ette tilaa sitä? Oikeasti tilatkaa kanava. Ette missä oikeasti hyviä videota, mitä mä oon kehittämässä. Jonain päivänä. Pitäisikö mun aloittaa takas tuo Fortti-käyttöön? Ja aidin. Mulla on support-koodi tonne Fortniteen ja sitä voi hyödyntää, eli mursutopi. Sitä voi käyttää.
eli uudestaan Mursu Topi. Sillä voitte saada mun koodin. Tai se on mun koodi. Siellä. Ja enkä hyödyntää se. Ja nähdään me sit seuraavassa videossa varmaankin. Ja podcast varmaan on ensimmäinen video, minkä mä julkaisen sinne. En yleensä julkaisekaan, mutta nyt päätin julkaista tällaisen podcastin lyhyen ja pitkästä aikaa. Mutta älkää ihmetelkää, mä kuvaan tietokoneella nykyään, koska siinä on paljon parempi tää cover niinku täysin parempi, koska siinä ei oo sitä puhelimessa on se, että se hämärtää tän koko huoneen. Sitten mä ajattelin, että tietokoneella varmaan saa se paremman kuvalaadun, mutta joo. Toivottavasti tykkäät tästä videosta, niin tykkää sitä videosta, kommentoi ja muista tilata. Ei muuta. Ja öitä sullekin. Ja nähdään seuraavissa videoissa sitten. Palaillaan.